Presidenttiehdokas Tuula Haatainen sai tällä viikolla aikaan ensimmäisen pienen ulkopoliittisen keskustelun myrsky vesilasissa. Tuula Haatainen sanoi kannattavansa feminististä ulkopolitiikkaa. Mitä ihmettä on feministinen ulkopolitiikka? Voiko sitä syödä? Kyllä, sitä voi syödä. Feministinen ulkopolitiikkahan on sitä, että omassa työssämme otamme huomioon naisten ja tyttöjen oikeudet, puhumme tasa-arvon puolesta ja teemme työtä tasa-arvon puolesta. Tutkimuksesta tiedämme, että satsaukset naisten koulutukseen tuottavat kehitysmaissa parhaiten. Kun nainen lähtee liikkeelle, liikkuu perhe ja koko kylä. Siis ruusu Tuula Haataiselle. Hän puhuu asiasta, joka sopii hyvin jokaisen Pohjoismaan ulkopolitiikkaan. Ja viikon twiitti tulee Nordean ekonomisti Olli Kärkkäiseltä. Hän twiitissään veikkaa, että 2019 budjetissa jaetaan hyvää kaikille. Ja hänen johtopäätöksensä on, että hallituksen hanskat ovat siis tippuneet. Mitä ihmettä? Hyvää kaikille, joka tarkoittaa, että hanskat ovat tippuneet.